Hei kaikille. Tänään on tämmönen vähän niinku tämmönen rupattelujakso tuon Timpan kanssa ja tonne kameraan. Tonne kameraan? Niin, sano se. Moro. Niin, päätettiin, että kun tuo ulkona on niin saakelin, onko siellä nyt kylmä vai kuuma, sano niin, sä. kauheaa hellettä ei pysty olemaan, niin pakko tulla sisälle. Niin, ja mulla oli kylmä, koska siellä oli 14 astetta, että tällä kesäkuun loppupuolella, että oli pakko tulla sisälle puhuun asioista. Mutta tää on siis ihan tämmönen jakso vaan, että me vaan jutellaan kaiken näköisistä asioista, päivän polttavista asioista ja tärkeistä, mitä maailmalla tapahtuu. Tai ainakin meidän omissa elämissämme. Mutta mun on pakko heti tähän alkuun, jos mä aloitan aiheella, niin mun on pakko tähän päivän polttavaan kysymykseen, mikä mulle on tullut, tai itse asiassa on ollut jo melkein viikon. Mä näin sun Instassa sellaisen kuvan, missä sulla oli ihan järjetön hampurilainen. Mun on pakko kysyä, että jaksoitko syödä sen kokonaan? Kyllä. Kyllä tähän maha uppua. No, oliko edes hyvä? Ihan hyvä. Oikeesti? Kyllä. Joo. Paljon maksoi. Mistä sä ostit sen? Oulusta, Järvigrilliltä. No niin, mainos meni sinne. 15 EG. Oliko se niinku siellä listalla vai oliko se niinku silleen, että sä vaan niinku sanoit, että mä haluan sinne tämän. Eikö se oli listalla? Eli se oli listahampurilainen eikä sun oma kasa. Ei, vaikka mä yleensä tuunaan aina, mutta nyt ei. Niin, näin mä vähän ajattelin, että sillä mun oli pakko toi varmistaa, että se olisi, että onko se listalla just sen takia, että kun se oli ihan siis järjetön. Ihan järjetön. Sen näytetään teille sitten, Toni varmaan laittaa sen kuvan, että näette sitten, mistä puhutaan. No niin sä olit kotimaisemissa piipahtelemassa. Joo, kävin viikonlopun tuolla Oulussa pyörähtää. Itse asiassa mulla oli 4 päivää siellä. Joo. Ja sitten kun on joutunut paastoon täällä Etelä-Suomessa, kun ei pysty, täällä jengi osaa tehdä hampurilaisia eikä pizzoja, niin sitten kun Ouluun pääsee, niin sitten kaksin käsin vedetään niitä siellä sitten. Niin joo, ettei pääse sitten niinku laihtuu. Niin. Ootko sä kyllä nyt ihan hulluna laihtunut, sä oot kuihtunut ihan hulluna. Nyt ei mene enää silmäkin, kun naurat, että poske pienentyy. 100 grammaa lähti. Niin. Mulle ne on tullut vaan tänne näin. Joo, kun on ollut tosi laiska. Minä olen mun terassihommia tehnyt. Aha. Joo. Terassihommia. Joo, vähän niin kuin omia. Ei vain mun takapihalla. Mutta hei, mä en tiedä milloin tää jakso julkaistaan, mutta nyt on kuitenkin 19.6. torstai, eli juhannus tulossa. Mikä on juhannussuunnitelmat sulla? Mökkeilyä. Ei muuta. Niin, sähän ostit mökin tosta Huudeelta ihan tästä läheltä. 30 kilsaa. 30 kilsaa. Ei siellä vaan hengaillaan ja viihdytään. Ei muuta. Mitä se viihtyminen tarkoittaa? Mä kalastelen tässä Fireball. Mä kalastelen ihan selkeästi. Niin. Joo. Joo. Ehkä se tarkoittaa pullo fireballia ja sauna. Okei. Ehkä muutama rööki. Selvä. Mähän poltan vain silloin, kun otan firea. Okei. Silloin kun mä poltin tupakkaa, niin aina kun mä dokasin, niin mä en polttanut sit silloin. Mulla kääntyi noin päin. Mä en pystynyt polttamaan. Joo, mulla tuli paha olo. Okei. Mulla on just toispäin. Itse asiassa nyt kun kävin Oulussa ja tuli käyttää yöelämässä siellä, niin mä taisin sen lauantai-illan aikana vetää 3 askia röökiä. 3 askia? Kyllä. Hei, et sä voi ryypätä enää. Ei tosta tuu yhtään mitään. Joo, se on ihan hullua ketjupolttamista. Kun mä poltan, loppuu, mutta toiseen polttele sitä. Onks nykyään muuten tuossa tupakkiaskessa vielä 20 tupakkaa? Mä en laskenut. Joo, että ihan sama. En mä tiedä, oliko siellä. Joo, okei. No itse asiassa mä lopetin tupakan polton, kun minä täytin 19 vuotta. Eli siitä on jonkun verran aika. Tai lopetin. Päätin, että aloitan lakon. Niin. Että mähän on niinku lakossa koko ajan. Toistaiseksi. Niin, että sillä ei ole joutunut välillä polttaa, että on jossain kuvauksissa ollut, missä on pitänyt röökiä vetää, mutta mutta muuten en ole. Kyllä mäkin olen selvinpäinkin joskus polttanut ihan niin kuin muutamia vuosiakin ja sillä mutta sitten se maistui vaan niin joku aamu niin ja meni niin paljon päähän, että loppu tähän. Joo. Sen jälkeen mä en ole se selvinpäin polttanut. Joo. Mä en tiedä, mä en itse asiassa muista, mähän en ole koskaan ollut semmoinen, niin kuin, että mä poltin paljon, että mulla saattoi niin kuin silloin
tupakkiaskissa oli se 20 tupakkia. Ja mulla saattoi kestää niin kuin yli viikon yksi röökiaski, että niin kuin se on ollut aika minimaalista. Että ja mähän lopetin sen vaan silloin, mä päätin, että mä lopetan. Mutta tostahan on helppo lopettaakin, että jos sä poltat suurin piirtein 3 röökiä päivässä, niin se on. Niin. Ja mun mielestä se on helppo lopettaa, vaan kun päättää, että lopettaa. Niin, näinhän se on. Tumppaa ei polta enää. Niin. Se on lopetus. Tai ainakin lakko. Niin kuin mulla. Joo. No. Vähän tiukempi pää täytyy vaan olla. Sehän siinä on niin kuin kaikessakin, kaikessa muussakin, mitä päättää. Että vapettamaan alkanut. Mitä? Vapettamaan. Niin se on se. Mitä höyrypurkkia? Joo, en mä käytä mitään. Ja silloinhan kun... Muutkin lopettanut? Ei. Pahaa. Joo, ja silloin siis, en mä oikeasti ole käyttänyt huumeitakaan koskaan. Olen kerrankaan joskus maistanut vähän jotain, mutta siitä se on ollut siis silloin 18-vuotiaana. Mutta silloin mä oon nuuskaa käyttänyt 2 kertaa. Silloin oli sitä ettania ja sitä tykillä laitettiin tonne ylähuolelle. Joo, niin molemmilla kerralla oksensi. No mun nuuskakokemukset on siinä. Että se on ihan kauhea, siksi lähtee valumaan. Siinä mä muistan itse asiassa ton valomisen niin aina silloin, kun sitä ihmiset käytti sitä tosi paljon. Ja varsinkin sitten kun dokas. Ja sitten kun tuli se vaihe, että tupakkaa ei saanut enää polttaa ravintoloissa sisällä. Tästä on varmaan joku 25 vuotta. 2006 vuonna taisi muuttua sitten se laki. Okei, niin sittenhän oli niitä röökihuoneita, mutta sitten kun ei saanut enää, niin jengi käytti tosi paljon sitä nuuskaa. Oli hieno, kun juttelit ihmisen kanssa, joka oli jo aika kännissä, sillä oli se nuuska huoneessa, kun se oli ihan niin kuin... Joo, että kiva, että sitten miettii vaan, että mitä ne naiset, kun ne semmoisen kanssa pussailee. Niin. Mutta ei Ruotsissa ne käyttää ne naisetkin sitä. Niin juu, aivan. Paitsi kyllähän Suomessakin käyttää naiset. Varsinkin kun lätkä pelaa naiset. Kyllä mäkin tiedän pari. Terveisiä vaan sinne. Sille yhdelle mustahiuksiselle naiselle, kun mä tiedän, joka käyttää nuuskaa. Mutta joo, siis mitä mieltä sä oot siitä, että kun se nuuska kiellettiin täällä? Tyhmää. Niin munkin mielestä. Millä tavalla se estää ihmistä käyttämästä yhtään mitään? Siis niinku, ja plus sitten, että valtio menettää verotuloja. Just näin. Mä ajattelen ihan samalla lailla. Koska ne, jotka sitä nuuskaa käyttää, niin ne käyttää sitä. Ne hommaa sen sitten mistä vaan. Hei, tiedätkö sä, vankilassa tehtiin nuuskaa? Itse. Äijät teki, joo. Niin, ja siellä tehdään kiljuakin. Tupakka semmoinen, mikä se on se, missä on ne rouheet, se pussi. Joo. Sen ostaa, ja sitten mä muistan, mitä soodaa ne sotki siihen, ja tiedätkö, ne teki sitä nuuskaa, sitä tekivät ihan semmoista niin kuin ettani. Se oli semmoista, ja sitten sitä jossakin vaiheessa pamput kävi keräämässä pois niitä, ja ihan typerä. Okei. Mutta kato, vanki on kekseliäs. Niin, on kuullut kyllä ton. Mutta mitäs mieltä sä oot tuosta meidän alkoholipolitiikasta, nyt kun päästiin tähän, meidän hallitus toimii, että miten se toimii, että kun mä oon tässä, en mä tiedä, onko sä pannut merkille, että aika monet ravintolat nyt heittää pyyhettä kehiin, kun kulut on noussut ja asiakkaita ei. Asiakasmäärät, mullakin on yksi baarinpitäjä tuolla Oulussa päin, niin sanonut sitä just, että asiakasmäärät laskee. Niin no. Ja sitten se on silleen, että tuon korona-aikaa, kun oli ne sulut ja kaikki nämä, niin jengi oppi dokailee himassa. Joo, kyllä. Niin nyt ne menee baariin joskus 1 aikaa yöllä. Ja sitten ne on siinä kunnossa, että niille voi myydä yhden. Vesilasi. Niin. Ihan tyyliin. Mitäs sitten tämä, että kun ensinnäkin se alkoholi on niin kallista, niin kun jengi hakee sitä sitten tuolta Viron puolella. No se on taas, mennään siihen, että sitten taas valtio menettää verotuloja. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Koska koko ajan nämä kaikki lait ja asetukset omille kengille. Niin, mennään vähän niin kuin perseellä puhumaan. Siis kun olisi järkevämpiäkin asioita, miten voisi niin tehdä noita, just esimerkiksi kerätä noista varat pois. Verovarat. Niinpä. Mä oon ihan samaa mieltä just siinä, että esimerkiksi tuo alkoholihintaa voisi laskea just sen takia, että ei jengi hakisi sitä sieltä. Että mä en tiedä, mä yritin etsiä joskus sitä, että paljonko suomalaiset niinku roudaa sitä rahaa sinne Viroon hakemalla sitä alkoholia, mutta mä en löytänyt sitä mistään. Että mä en tiedä, onko sitä tarkkaan tilastoitu. Mutta se, että sekin raha olisi kiva, että se jäisi tähän maahan. Vaikkakin
sitten tulee tämä, että ihmiset puhuu siitä, että kansanterveys ja nää, mutta sehän ei mene noin, että ne, jotka juo, ne juo. Ne juo, nimenomaan. Ja eihän se silloin, kun se alkoholivero laski, niin eihän se lisännyt alkoholistien määrää millään tavalla. Ja sama justi, kun tuli nämä viinit ja lonkerot ja nämä kaikki tuli kauppoihin, niin ei kulutus noussut sen enempää ollenkaan. Mun mielestä kannattaisi oikeasti miettiä vähän. Joo. Mä sanon, että tuonne eduskuntaan pitäisi saada tuonne päättäjien palvelle semmoinen joku äijä, joka on niinku liike-elämästä sillä lailla, että bisnes, tai jos bisnestä. Niin vähän niin kuin Jallis. Niin Jallis esimerkiksi pitäisi ehdottomasti saada valtiovarainministeriksi tai johonkin sinne, että se niinku voisi, se tietäisi miten tehdä rahaa ja sillä lailla, eikä tehdä tämmöisiä tyhmiä päätöksiä. Niin, se on ihan totta. Mutta nyt oli tästä hallituksesta, kun puhuu esimerkiksi just se, että kun tosi paljon kritisoidaan ja muuta, niin esimerkiksi Riikka Purraa, niin mua itse niin kuin hänessä vähän vaivaa, en voi sanoa, että ärsyttää se, että kun sieltä esittää oppositio jotain kysymystä, niin hänen ilme on vähän ja olemus on vähän semmoinen ylimielinen. Joo. Onko sä huomannut? En ole ajatellut, mutta kyllä se kato valta nostaa hattua. Niin en tiedä. Tuollakin. Niin, en tiedä onko se niin, mutta niinku se, että mun mielestä pitäisi olla kuitenkin se, että kun on pakko tehdä tämmöisiä vaikeita päätöksiä, mikä koskee niinku meitä taviksia, niin se, että jos mä joutuisin tekemään semmoisen päätöksen, mikä niin vaikeuttaa vaikka teidän elämää, niin jos sä kysyisit multa siitä, niin en mä olisi silleen, että mitä sitten, että kun meidän oli pakko tehdä tämä. Niin. Vaan että mä olisin selittäisin sitä, että hei, että on pahoillani, mutta tämä oli vähän niin kuin pakko tehdä. Joo. Eikä, että vähän silleen pehmittäisi sitä, eikä silleen, että hei, me nyt vaan tehtiin. Mun mielestä tuo koko eduskunta, varsinkin nämä istunnot, mitä niin TV-säkin näytetään, nämä on ihan showta. Siis siellä tehdään tietynlaisia kysymyksiä ja siellä dissataan toisia sen takia, että se näyttää paremmalle äänestäjistä. Joo, siis silleenhän se menee. Sori, sitten kun on se istunto ohi siellä, sitten mennään sinne muihin tiloihin, mennään yhdessä istumaan ja olemaan. Niin kuin tuossa tuli, mä en muista ketä kansanedustajia oli, mutta jotakin oli sillä, että ne oli siellä istuntosalissa ihan siis ääripäät. Niin tukkanuotta sinua. Niin. Sitten ne kuitenkin, seuraava video oli sitten sillä, mikä näkyy jossakin, mä muistan missä jossakin somessa oli, niin ne istui samassa autossa ja se muija selitti, joo kyllä me ollaan ystäviä, vaikka me tuolla ollaankin eri mieltä ja joo, tämä on ihan siis, yhtä isoa showta. Joo, siis toisaalta mä ymmärrän sen, että tietysti, että kun ollaan töissä, niin ollaan töissä. Ja sitten, että jos on mielipiteet on eri, niin se on eri. Ja näin voi silti olla ulkopuolellakin siitä ajasta. Ja niin silleen, että sä sanoit tuolla äsken tällä ja näin, että pidä päässä nyt, että miten se menikään se asia? Niin, tää jatketaan tuolla. Mutta siis silleen, että mä itse näen sen tällä, että just, että esimerkiksi, että jos me ollaan eri mieltä jostain asiasta, niin me ollaan eri mieltä ja me voidaan sitä keskustella, mutta sitten niin kuin jos tämä liittyisi vaikka töihin tai johonkin silleen, mutta sitten kun tuolla ollaan NS-vapaalla ajalla, niin ei me puhuta siitä. Joo. Mutta kyllähän se varmaan hyvin äkkiä saattaisi kääntyä niihin, varsinkin sitten, jos siellä ottaisi nämä kyseiset kansanedustajat vaikka ottaisi kuppia ja sitten alkaisi siirrä. Ja niin kuin tulee se oikein minä esiin. Niin. Vittu, miksi sä noin? Mikä tämä juttu olikaan? Niin, että mitäs se nyt menikään? Niin joo. Käy niin kuin sille yhdelle, sitten se leikki jotakin lännen sankaria siellä. Niin, ampuu pataassa pihalla. Niin. Mutta sekin muuten ihme juttu, että hän on ollut kuitenkin poliisiviranomainen, niin että miksi hänellä on yleensä mutka taskussa? Joo, sehän oli, tiedätkö sitä juttua, miten se oli mennyt siellä? Että mä oon nähnyt, mä katson sen, missä hän itse kertoo sen. Okay. En tiedä tosiaan, että jos niin kuin tavallisia kansalaisia kehotetaan, että niin kuin aseet pidetään lukkojen takana kaapeissa, niin sitten itse herra poliisi lähtee pilettää. Joka varmasti tietää tämän. Pistää mutkan taskuun ja sitten vielä jopa ampuu sillä. Mä sanon, jos mä olisin ampunut niin kuin siellä paikan päällä, ihan sama mihin suuntaan, niin se olisi ollut tapoyritys tai joku tällainen vähintäänkin. Tämä äijähän sanoo, että se on ampunut maahan. Hänhän on ollut mun käsittääkseni poliisilla niin joku
ihan voimankäyttökouluttaja. Okei. Eli hän varmasti sitten tietää kaikesta näistä, niin hän oli omien sanojensa mukaan niin ampunut niin kuin näin. Niin, 45 asteen kulmassa. Mutta mieti, jos olisi luotiossa vaattanut kimmokkeen ja osunut jotakin. Niin, kimmonnus, niin. Aivan. Mutta hän kuulemma tiesi. No ihan varmasti. Pikku humalatilassa laski äkkiä matemaattisen yhtälö siinä. Se ei voi mennä tonne suuntaan. niin. Koti tuulen suunnan kautta. Niin no. Joo. Oikein siinä on naurettavia selityksiä. Sitten oikeasti, niin tommosia pitäisi vielä uskoa sitten. Niin. Niin, ja sitten, että kun miettii sitä, että hän on yksi kuitenkin tuolla, joka päättää meidän asioista, niin. Niin. Miten meillä menee täällä. Kyllä se... Olisi vaan muuten jännä tietää, että jos tulisi semmoinen, että saisi tietää, kuinka monta luvatonta asetta on esimerkiksi kansanedustajilla. Ja ajattelin, tiedätkö sitä, että eduskuntatalolla on asekaapi, missä säilytetään ase. Joo, siis itse asiassa mun mielestä mä luin sitä jostain. Se tuli tämän jutun jälkeen. Joo, että siellä on niin. Joo. Mutta onkohan se niinku, että se on tarkoitettu niinku turvaamaan meidän kansanedustajien selustaa. Voihan se olla, että siellä on joku semmoinen asearsenaali, että jos vaikka eduskuntatalolle hyökätään, niin en mäkään tiedä. Mutta on siellä kuulemma kuntosalikin. Joo, ja luuliskaan, että niinku jengi kelaa aseenkanton lupaa, että jaa, lähdenpäs tästä täysistuntoon, niin otan tuosta haulikot ja kaikki messiin ja joo, mä pistän tuonne eduskunnan asevarastoon ja niin. Kun lähden sieltä pois, niin otan takaisin ja miksi? Niinpä. Tuntuu se, muutenkin tuntuu niin oudolta se, että yleensäkään että pitää kantaa jotain mukana. Että jokuhan syy hänellä on, miksi hänellä on se mukana. Varmaan ollut joku semmoinen, että pikkutyttölle näyttää vähän mutkaa. Mulla on tällainen täällä. Niin, että mä saan kantaa. Niin joku ekolojuttu varmaan, joo. Niin. Päässyt kehumaan sitä, että hei, mulla on lupa tälle. Vai olisiko se sitten, että olisikohan jotenkin sitten, että jos hän on tuolla vapaalla, niin yksin tai parin kaverin kanssa, niin häntä pelottaa olla siellä. Että se olisi ollut niinku turvana. Kun mun käsittääkseni hän jossain onkaan maininnut, että se on ollut hänellä niinku turvana. No totta kai. Mutta pakkohan sen on näin sanoa. Niin on. Mutta olisi ihan kiva tietää, että mitä hän sitten pelkää. Mä uskon, että se on vaan ollut ihan ekoilua sille. Kai se on olemassa kuin James Bond siellä. Niin kuin jostain mä oon saanut, en mä tiedä mistä tää on mulle tullut, mutta mulla on ollut semmoinen käsitys, että kun hän on ollut viranomainen niin kuin töissä, niin hän ei ole ollut mikään maailman kiltein. Ai jaa. Että on vähän semmoinen kaveri ollut sitten, että, että tulee vähän runtua, jos ihan heti tottelee. Joo. Näin, mutta sama se. Hän on mikä on ja hän on nyt kansanedustajana. Ja mutta eikö se saanut furut sieltä? Persusta sai kenkään, mutta hänellähän on nyt sitten se oma. Mikä oma? Kato, jos sä saat kenkään. Niin sillä käy Anolle kävi. Jos meni sanoa, varmaan Anon kanssa kahdestaan ovat nyt jossakin. Joo, mutta mä en muista mikä hänen se on. Eikö ole typerää tuolla, että jos niinku tipahat puolueesta pois, niin sitten, että mä laitan omaan puolueen. Niin, toisaalta siinä on taas sitten se, että kun kansa on valinnut sut sinne, että olisiko se sitten oikein niitä äänestäjiä kohtaan, että sä saat lemput eduskunnasta. Sellaiseen aiheeseen, että mun mielipide on se, että mä laittaisin semmoiset säännökset, että kansanedustajuuskin olisi vaan vuosi kerrallaan tulos tai ulos. Jos ei pystyisi, no okei, tietenkin vaalilupaksia ja kukkaa pidä siellä muutenkaan, mutta niin kuin, jos olet vaan siellä tommosena joo-joo-miehinä, joka yleensä sitten kun katsotaan ketä on paikalla, niin se on se poissa, niin että se on niin kuin pois sieltä. Mitä sellainen tekee siellä? Joo, mä oon itse asiassa silleen samaa mieltä, että mun mielestä, jos sä olet kansanedustaja, niin se, että sä oot toistuvasti pois näistä istunnoista, niin silloin sä oot väärä ihminen siellä. Kyllä. Koska kyllä jos sä oot valinnut sen, että sä lähdet ehdokkaaksi, sut on valittu sinne, niin kyllä sulla pitäisi olla selvitettynä se, että sä pystyt myös hoitamaan sen työssä. Eikä sillä vaan, että sä pystyt pois koko ajan. Siitähän se saa palkaa ja kaikkea. Niin. Ja justiin, ja kun se palkka ei ole kuitenkaan mikään ihan niin kuin perusduunaripalkka. Että kyllä silleen on samaa mieltä, että justi, että se olisi ihan hauska oikeastaan joku tämmöinen
tulostavoite tai joku tämmöinen, että mitä sä oot saanut aikaan tässä vaikka 2 vuoden aikana. Niinpä. Se olisi kyllä mielenkiintoista. Toissa se sillä lailla jännä, että jos saisikin sillä lailla, että se mikä on vaalilupaus, niin jos et pysty sitä pitämään, niin sitten se olisi miehen vaihto. Niin, että jos et sä tee mitään sen vaalilupauksen eteen siellä, niin sitten se olisi sillä, että ei tämä nyt mennyt ihan näin. Mutta tokihan on niin jännä homma siinä, että kun vaalilupaus tehdään, niin se on niinku yksittäinen oma henkilökohtainen lupaus. Minä teen sitä ja tätä, että tämä ja tämä paranee. Okei, sä meet sinne ja sitten sanot jotakin tollaista vaikka julkisesti ääneen. Puolue antaa sulle vähän noottia siitä ja sanoo, että hei, sä et ole tuota mieltä, sä oot sitä mieltä, mitä puolue on. Joo, näinhän se aika paljon on, että niin sitten sä et enää sano sitä. Juuri näin. Että näin se menee, että kyllä hiljennetään, jos haluat olla vielä puolueen toiminnassa mukana. Kyllä. Että ei siellä voi kuitenkaan silleen ruveta sooloilemaan. Musta tuo on niin hullua tuo koko toiminta tuolla. Nehän on niin kuin meillä töissä, kansalla töissä, veronmaksajilla töissä. Niin miksi ne haluaa meille vaan kuraa? Niin. Aina vaan meitä kuritetaan. niin. Osa se silleen, että jos leikkaukset alkaisi heistä. No esimerkiksi se voisi olla, niin kun aina ajatellaan vaikka näin, että okei, vaikka vanhuksilta vie jotakin pois, YH-äiteiltä, isiltä vie jotakin pois, niin miksi ne olisi niin kuin sanoa näin, okei, mä olen valmis luopumaan 5 euroa mun kuukausipalkasta. No näinhän se vaikuta mihinkään. Ei niin, mutta siis toi on niin kuin periaatteena. Niin, tai vaikka just sanoo tällä, että mä voin antaa 10 pinnaa mun kuukausipalkasta. Niin päinvastoin sitten, aina kun uusi eduskunta lähtee rolaamaan, niin nyt tarkistamme palkkaa. Pistetään vähän lisää tonne. Juu, siis sehän tuossa hassua onkin, että joka kertahan niiden palkat vaan niin kuin nousee. Ja siis silleen, että joka kerta kun uusi eduskunta valitaan, niin heti Montako kertaa sulle on tullut kysely, kun aina näitä kaikkia kyselyä tehdään? Esimerkiksi NATOsta, kun on tehty kyselyä aikanaan, EUsta tehty aikanaan kyselyä niin kuin sillä, että kansalta kysellään myös ehkä jotakin. Montako kertaa on tullut kysely sulle, että mitä mieltä oot, liitytään ei tai... Jos sä tarkoitat sitä, että kun ei liity kansanäänestykseen, vaan tämmöisenä galluppina. No vaikka galluppina tai kansanäänestyksenäkin, niin mulle ikinä koskaan tullut sellaista kysymystä. Sitten sanotaan, että okei, nyt on 60% kansasta tätä mieltä. No mä oon varmaan ollut siellä 40 sitten. Joo, siis EUstahan oli se kansanäänestys, niin se silloin kävin äänestämässä. Mä en tiedä ketään mun tuttuakaan, keltä olisi ikinä kysytty. Joo, mutta noin galluppi, mutta sitten kun oikeasti kannattaa katsoa niitä galluppeja silleen, että kuinka paljon siellä on ihmisiä niin kuin haastateltu. Joo. Niin no siellä on yleensä siellä on joku 2000. Joo, niin nimenomaan. Eihän se nyt kerro yhtään mitään. Miten se 2000 ihmisen niin kuin vastaus voi niin kuin vastata kuitenkin 5,5 miljoonaa ihmisen niin kuin sillain, tiedätkö, että... Niinpä, ja sitten justiin se, että missä se on tehty. Niin. Jos olisi vaikka ympäri maata, vai onko se tehty Helsingissä? Se on todennäköisesti tehty sillä, että se on tehty nyt kansanedustajien kotona. niin. No hyvin varmaan näin kavereilla kysyä. Hei, mitä on mieltä siitä? Se on sitä mieltä niin vastaan. Näin se menee. No ajattelepa silloin, kun Sipilä oli puikoissa. Niin en halua ajatella. No, mutta muistele vähän. Silloin kun se oli, niin tuolla Terrafamella oli sitä kaivostoimintaa, missä oli yrityksiä, siinä oli Sipilän, oliko siinä lapsia ja jotakin sukulaisia, ketä omisti sitä, niin yllättäen ne sai sitten tuommoisia valtion diilejä sinne ja niin mieti. Niinpä. Tää on sitä suhmurointia, mutta muistaaksä sen, mistä nousi hirveä halo, kun Matti Vanhanen sai sen halkopino. Joo. Tää oli jotain korruptioita, sulla on tuotu nyt kuutio alkoja, mutta se siitä. Hei, unohdetaanko tää politiikka, kun emme päästä tästä puusta pitemmälle, että mä vielä sanon, että Kekkosen pitäisi elää. Niin on jo, Kekkonen. Tunnarit. Niin. Sen verran Kekkosesta on sanottava vielä, että joskus mulle, oliko se mun isä tai joku tämmönen on kertonut tällä, että oli VR:n työntekijät oli menossa lakkoon.
jotenkin. En ole ihan varma, että tämä on sitten niin kuin vaan mun mututunto ja muista. Mä oon ollut siis tosi pieni silloin, että älkää, että jos minä nyt sanon väärin, että ketkä oli menossa lakkoon ja näin. Mutta kuitenkin Kekkonen sanoi, että selvä, menkää sitten, huomenna tulee uudet työntekijät. Tuohon Kekkoseen muuten vielä sen verran, että jossakin vaiheessa silloin, kun se on ollut puikoissa, niin on tehty virkamieshallitus. Mun mielestä se olisi ihan vittu hyvä idea. Niin olisi. Siis ne olisi 8-4 tekemässä virkamiestasolla kaikkia Suomen eduksi päätöksiä. Kaikki tällainen ylimääräinen ja häsliäis pois siitä. Niinpä. Ja sitten niille ei tarvitse maksaa niin isoa palkkaa. Niin, ja sitten niin nimenomaan. Ja ne ei pystyisi laittelemaan omille firmoille ja muille hyötyjä mistään. Niin, toi on ihan totta. Tuolta. Eikö mä perustaa omaa puolue? Mitäs? 3 miehen puolueet tehdään. Niin no. Joo. Mulla on muuten ollut käsiaseelle kantolupaa. Oh joo, oikeesti. Mulla oli haulikolle kantolupaa 2000-luvun Haulikohan alussa. on käsiase. Ei, mutta mä hain sitten 2 Tai onhan se käsissään sitä pidä. Mutta mä sain sitten käsiaseellekin kantolupaa. Okei. Joo. Mikäs sulla oli? Siis Ei, laillinen. mikä mulla oli? Vaikka mitä. Mutta Onneksi korjasin tai tarkeisin. kato, mulla oli semmoinen juttu, että kun mä sain sille haulikolle kantoluvan, niin mä sitten niin kun halusin käsiase ja siihen täytyy nyt tietenkin selitellä se, että miksi perustella. No, mähän sitten harrastin loukkupyyntiä. Ja sitten mä sanoin, että enhän mä voi sillä haulikolla siihen loukkuun lopettaa, että eihän niistä jää mitään jäljelle niistä elukoista. Parit karvahaiventa. niin sitten mä sain 2-kakoselle tuon aseenkantoluvan. Joo. Okei. Niin sillä nyt sitten, kun se on semmoinen. Joo, kyllä mä varmaan vuoden päivät oli ne aseenkantoluvat ja sitten ne haluttiin ottaa takaisin valtion talteen. Hassu juttu. Niin, ja. Ja itse asiassa voisitte kyllä luovuttaa ne hänelle sitä. Mutta joo, hei, mä haluaisin, jutellaanko näistä somespedeistä? Sehän käy. Eli vaikka minusta. Mutta siis ei kun näistä jotka tykkää niin kauheasti trollata ja haukkua kasvottomat kommentoijat. Just näin. Joo. Niin. Se oli toi Immusen oli sanonut jotenkin hiaskas, se oliko se keyboard warrior. Aha. Elikkä näppäimistösotu. Niin. Mut joo, anyway, niin mitä mieltä sä oot niistä? No, tietenkään ei pitäisi uhrata edes ajatuksia sellaisille, mutta niin kuin, onhan se vähän jotenkin aika munatonta. Siis sillä lailla, että Mut jos on nainen. no, munatonta. Nainenkin. Nainen on munaton, Sami. Ainakin mulla on ollut munattomia naisia. Niin. Mutta Mutta mun mielestä mä menisin palata justiin tässä siihen, että siis sitä tarkoitin, että kun sä olit siellä Taimaassa. Ahaa, joo. Mutta tää nyt meni asiasta toiseen. Elikkä ei puhuta siitä. Okei. Mutta joo, eihän se nyt ole järkevää. Siis sillä että musta se on hassua, että niinku tyypit kommentoi, heittää kommenttia kasvottomana ja yleensä se on semmoista kommenttia, mikä dissaa jollakin tavalla asiaa, mistä ei ole minkäänlaista oikeaa tietoa edes. Niin. Että hyvin äkkiä niinku tyypit kuuntelee jostakin klipistä pätkän tai lukee jonkun otsikon ja sen jälkeen ne heittää hirveän kommentin sinne sitä, tätä, Juu. Vaikka sitten voisi sanoa, että hei, kuuntelepa loppuun. Tai luepa se juttu. Lue juttu loppuun, että sä voisit sitten ehkä ymmärtää, mitä siinä sanotaan. Joo, tää on oikeasti, tää voisi sanoa, että tää on ilmiö. Että mikä tommosia ihmisiä, niinku, mikä niitä riivaa? Miksi niiden on pakko tehdä noin? Mä en tiedä, musta tuntuu, että siellä on joku oma henkilökohtainen ongelma taustalla aina. On oltava. Joo. Ei kukaan normaali tollaista. Joku, tiedätkö, päihteiden käyttö tai joku itsetunto nolla tai jotakin tällaista, että haetaan jollakin tavalla huomiota sillä tavalla, että vaan dissataan kaikkea. Ja niin. Mä veikkaan, että se on ihan vaan sitä. No se on oltava, koska mä oon tämän sanonut monesti, että jos mä näen jonkun vaikka tyhmän jutun tai jonkun tällainen, en mä mene sinne kirjoittamaan sitä. Koska mulla on opetettu silleen, että jos ei ole hyvää sanottavaa, niin oo hiljaa. No jos se on hyvä sääntö. Ja justiin se, että nämä ei ymmärrä oikeasti sitä, että puhutaan nyt vaikka jostain mun pöljästä huumorivideosta, näin. Jos ei sitä tykkää. Niin, tai jos sitä ei ymmärrä.
Niin, no se on taas, mutta... Kato, ei kaikkien huumoria riitä sille tasolle, mitä esimerkiksi meillä voi riittää. Niin, no, mutta mulla on niin helppoa se yleensä, että sen tajuaa kaikki. Ei se ole edes hauska. Mutta anyway, niin että niinku, mä oon tehnyt sen takia, että se on mun mielestä hauskaa, että se kannattaa julkaista. Okei. No niin ihminen, joka ei tykkää sitä videosta ja hän kirjoittaa sinne, että olipa video. Niin miksi hän tekee niin? Niin. Jaa, niin. Kysymysmerkki. Just se, että miksei hän vaan scrollaa yli. Niin kuin näin. Koska kun hän kirjoittaa sen kommentin sinne, niin silloin se algoritmi tajuaa, että se on sinne reagoinut, niin sille tulee entistä useammin meikäläisen tyhmiä videoita. Että mikä idea tossa? En mä tiedä, jotenkin ihmisluonteet on niin hankalia semmoisia, että täytyy olla aina sitä vaan nekaa. Kaikkia nekaa vaan näkee aina asioissa. Niin. Ja se täytyy purkaa johonkin tuonne. Ja yleensä some, missä voi tehdä kasvattomasti sen. Tai niin, koska näinhän se on usein. Niin, tai joku Darth Vaderin kuva olla profiilina siellä. Ja niin, tai justiin, tai joku kissakuva. Niin. Että harvoin on omalla kasvoilla, tai sitten joku feikki nimi tai joku tämmöinen. Mutta se on oikeasti käsittämätöntä, että kun se on oikeasti sellaista, mä näen joka päivä sitä. Joka päivä näen sitä, että se kohdistuu johonkin ihmiseen. No, tämähän on esimerkiksi tämä Portion Poissin, tämä nainen, tämä Tiina. Hänhän on saanut koko ajan, hän on saanut jopa tappouhkauksia. Joo. Ja suurin osa johtuu siitä, kun hän on niin energinen ja iloinen. Niin ei saakeli. Se on kiellettyä Suomessa, olla energinen ja iloinen. Se tuntuu oikeasti niin käsittämättömältä, ettei mitään. Mä en vaan voi ymmärtää tollaista. Että... Mä en sillain niin lähtökohtaisesti kyllä ala dissailemaan ketään eikä sillain muuta kuin näin, jos face to face puhutaan ilman mikkiä. Niin. No ei sentään. No joo. Mutta any case, mä joskus katsoin, kun mä selailen TikTokia, niin siellä tulee näitä painonnostovideoita. Niin sitten siellä yksi semmoinen nainen kyykkäili ihan suhteellisen kovalla raudalla. Se oli joku 170-180, se oli nuori muija. Ja sen kyykkytekniikka oli semmoinen, että se olisi tehnyt hyvää huomenta liikkeesille. Niin sitten se keuli siinä vielä sen muija, että mä oon Suomen mestari ja voitin sen ja tän ja ton. Niin mun oli pakko laittaa sille kommentti, että hei, tuossa on kyykkytekniikka. Jos haluat vielä olla Suomen mestari, niin muuta sitä vähän. Sitten sulla on tosi pakka coachi, kun se antaa sun noin edes tehdä tai opettanut. Koska se rikkoo itsensä. Että sillain niin vähän huonosti muotoillut se, mitä mä sanoin sille, mutta niin aiheesta. Mutta sehän suuttui sitten se muija ja se alkoi tiedä, no nyt sait huomiota ja jotakin räädäpäläpä. Ei se ollut se pointti mulla. Ehkä olisi pitänyt olla vaan hiljaa. Niin. Mutta mä ajattelin, että onko sulla oikeasti niin, se tarkoittaa kuitenkin hyvä. Niin. Tuossa on oikeasti se tärkeää on aina se, että miten sä sen kirjoitat, että siinä pitää olla äärettömän tarkka. Kyllä. Just niin tommosesta, varsinkin jos sä kritisoit jotain, ettei sitä pysty käsittämään silleen, että sä tuilet. Mutta sehän on hankalaa, koska sun pitäisi saada se sanoa ääneen. Sun pitäisi sanoa se ääneen, niin sitten sen kuulisi sun äänestä, että sä et niinku dissaa. Mutta jos sä kirjoitat sinne, niin sen voi ajatella, että sä oot kirjoittanut tällä, että mitä sä kyykkäät tolla lailla. Niin. Joo, se ei ollut se sanoma siinä, vaan se just se, että näytän joskus sulle se video, niin se oli tosi rankka se video, miten se kyykkäsi se muija. Ja mä ihmettelin, että miten se on voinut tommosen rauhan. Jos mä tommosen raadauttaisin niskaan ja tekisin tommosen kyykyn, niin ei tarvitsisi kyykkällä enää sen jälkeen ollenkaan. Joo, mä oon itse asiassa itse nähnyt tosi paljon kans noita ja mä en ole laittanut mitään, koska mä en halua justiin sitä, että se menee, että sitä käsittäisi väärin. Että se pitäisi olla silleen, että että pitäisi päästä kasvotusten sanoa, että hei, että tosi kovia romuja kyykkäät, että vähän että jos sä haluat kyykätä vielä isompia, niin muuta vähän tekniikkaa. Jotenkin silleen hieno tuntea, se pitäisi sanoa. Varsinkin sitten, jos haluaa pysyä mestarina, niin kannattaa muuttaa tekniikkaa. Niin, ja sitten niin kuin terveenä. Niin. Mutta on se, no on kyllä ihmiset on aika ilkeitä nykypäivänä ja sitten kun se on niin helppo tuolla somessa huudella, että mitä luulet, että kuinka
suuri prosentti niin näistä, niin kun säkin saat kuulla noita suoraan sanottuna, kuinka suuri prosentti niin sanoo sen sulle naamatusta? No, tähän mennessä on vielä kukaan sanonut. Eli 0. 0. Niinpä. Sitten kaikki tähän mun entiseen elämään liittyen näitä huuteluita, mitä on niin tällainen, niin jännä, että kukaan niin koskaan mulle, jos puhutaan vaikka jengiläisestä tai näin, niin kukaan ei koskaan mulle edes tullut sanomaan mitään sellaisia asioita, mitä tuolla joku randomi. Teppo Pudasjärveltä huutaa niin. 3 kaljan jälkeen sitten. Niin. Millaisia ne on? Niin palataan vähän tuohon vielä tuohon jengiin. Yleensähän se on sitä, että kun on irtautunut esimerkiksi jengihommista, niin silloin on niin kuin lähtökohtaisesti sellaiset ihmiset, ketä ei tiedä, mitä se on se elämä ja mitä on se irtaantuminen ja tämmöinen, niin ne tietäjänä tietää, miten se on tapahtunut, että siellä on ollut vasikointia, siellä on ollut rottailua, siellä on kaikkea niin, tällaista. Se on väkisin oltava joku tommoinen negatiivinen juttu, että miksi et sä oo enää. Kyllä, joo. Se jotenkin nähdään tosi negatiivisena sitten se, että se irtaantuminen on täytynyt tapahtua sillä tavalla ja tiedätkö, siis ihan niin kuin he tietäisivät sen, että miten se asia oikeasti menee. Mutta kun sä oot irtautunut siitä jengihommasta, niin onko sulla tullut mitään sellaisia niin kuin noiden jengien osalta sitten taas mitään negatiivista? Ei. Niin, koska heidänhän se kuuluu niin. Se, viimeksi jos olisit tehnyt jotain väärin. Viimeksi lauantaina yhden UP-ajan kanssa tuolla niin otettiin kuppia Oulussa. Niin. Eikä sillä ollut niin. Mitään ongelmaa. Sä oot lähtenyt ja siis silleen, että sulla on hyvät välit kuitenkin, että niin, ei siis ole mikään siis sellaista, että itse asiassa mulla ei oikeastaan välejä ollenkaan. Niin, mutta siis silleen, että ei ole sellaista, niin kuin, että sun tarvitsisi miettiä, että mihin sä liikut. Ei. Niin. Ei mulla tehnyt kellekään mitään semmoista. Niin, justiin tämä. Niin. Joo. Ja ihan omalla niin kuin päätöksellä, ja toki siinä oli monta semmoista asiaa, mitkä aiheutti sen, niin kuin, että se niin kuin, silloin kun mä jäin pois siitä. Niin. Oulu-osasto lakkautettiin ja sitten mulla oli käymässä semmoinen muutos mun elämässä ja se sopii paremmin kuin mulle sitten siinä, että se lakkautettiinkin. Niinpä. Ja siellä mä jälkikäteen sain kuulla, että siellä oli semmoisia hallinnollisia muutoksia silloin ollut UP:ssa esimerkiksi, että siellä se kuka oli sitten, kun ennen oli neuvosto, missä oli 6 ukkoa, niin se neuvosto niin hävisi ja sitten jäi yksi mies sinne keulaan. Joo. Ja sitten se kuka siellä keulassa oli, niin sitten alkoi laittamaan ilmeisesti ulos tyyppejä, ketkä oli joidenkin muiden entisten keulamiehen ottamia sinne. Joo. Siellä kävi vähän tällaista, näin mä kuulin. Toki mä en voi 100 varmaksi sanoa, mutta se sopisi siihen kaavaan, miten se niin kuin munkin kohdalla meni tuo juttu. Niinpä. Joo. Niinpä. Mutta se on hassua, että tohonkin asiaan, tohon sun menneisyyteen, niin puuttuu ihmiset, jotka ei tiedä sitä yhtään mitään. Siis nehän on pahimpia puuttujia, ketkä ei tiedä. Yleensä ne, ketä huutelee ja tuolla tietäjänä huutelevat, niin niillä ei oikeasti mitään käsitystä, mikä se oikea niin kuin, tilanne on ja totuus niin. On. Nimenomaan just tämä, että sillä kun sitten rupeaa vähän niin kuin loogisestikin ajattelemaan, niin miksi ne, jotka tietäisi, niin miksi ne edes yleensä sanoisi mitään? No ei ole tarvetta sille. Niin, justiin tämä, kun ei ole tarvetta sille, koska sä et ole tehnyt kellekään mitään. Ja kyllä mä sen voin sanoa, että kun puhutaan nyt tollaisestakin järjestöstä, mikä oli aika jyrkkä järjestö, niin jos mä olisin sieltä tehnyt jonkun emäkupru, rottailu, vasikointi, jonkun tällaisen, mä luulen, että mulla saattaisi puuttua yksi jalka tai käsi tai sormia puuttuisi. Niin, että jotain sanktioa olisi tullut. Sitten olisinko edes hengissä enää sitten. Niin, että kyllähän sieltä kuitenkin siellä oli tekijä äijä, että olihan siellä ukkoja, ketkä veti liipasimesta. Niin. Jos tarvii. Niin mun mielestä se on niinku ihan typerää huutelua tollanen. Ja sitten sekin vielä, että kun jos puhutaan näin, että joku haluaa totuutta siihen asiaan, niin kaikki käräjäoikeuden päätökset, kaikki pöytäkirjat on olemassa joka ikiselle ihmiselle niin, haettavissa. Niin, sä voit soittaa Oulun käräjäoikeuden ja sanoa, mä haluan Timpan pöytäkirjat tänne. No niin, ne lähettää sulle ne. Joo. Se on siinä. Sitten sä voit lukea sen läpi. Joo, se oli tämä juttu. Niinpä. Niin. Se
sitä mä en edelleenkään ymmärrä, että miksi ihmisten, jotka ei niin kuin tiedä, niin miksi niiden pitää puuttua siihen sillä ei mukamas, että ne tietäisi. Miksi niiden pitää yleensä puuttua siihen? Niin, sanopas se. Et mitä sitten? Niin. Se on ollut silloin ja nyt niin. on nyt. Niin. Ja niin kuin mä sanoin, yleensä ne kaikki, ketä niin kuin tuommoista dissauspakkaa tekee, niin ne on yleensä kasvottomia profiileja ja se tapahtuu kaikki netissä. Niin kuin just sanoit, että 0% on tullut ei koskaan vielä kukaan tullut sanomaan yhtään mitään. Hei, tai ei kukaan koskaan tullut edes kyseenalaistaan sitä, että millä tavalla mä oon irtautunut tai kuviot, mitkä on johtaneet UP Oulun lakkauttamiseen tai jotakin. Niinpä. Ikinä. On kukaan tullut tuolla sanomaan mulle, että hei, kerropa, miten se, meneekö se näin, mitä oot tehnyt? Niin. Hei. Aivan. Kun sähän oot kuitenkin julkisesti ihan avoimesti puhunut kaikista näistä, että kun ei siinä ole mitään. Ei niin. Ja hei, tästä sitten aasinsilta, mä käytän taas näitä aasinsiltoja, viimeksi se aasi putos, ja jokuhan sitä oli jo tietysti kommentoinut sitten sinne aasinsilasta, älä käytä niitä, kun se aasi ei siellä pysy. Niin. No anyway, niin tästä aasinsiltana, niin näitkö tällä viikolla, niin tästä on nyt, kun on ollut eräs kansanedustaja nainen on ollut ristiäisissä kummina, ja hänen vieressään on 2 rikollisjärjestöön kuuluvaa ihmistä. Kyllä. Itse asiassa bandiitit ei taida olla vielä Suomessa edes luokiteltu rikollisjärjestö. Okei, anteeksi, käytin sitten väärää sanaa, mutta tämmöinen moottoripyöräkerho. Joo. Mä en ole ihan 100% mun mielestä se ei ole luokiteltu rikollisjärjestöksi, niin kuin ei ole enkeleitäkään. Että ainoastaan on Kanonpool ja sitten UP. Niin, mutta ne on lakkautettu. Ei, mutta ensinhän täytyy tehdä se luokitus tietenkin. Okei, no anyway, kuitenkin on kyse tämmöisestä moottoripyöräkerhon 2 jäsenestä. Kyllä. Niin näin, panit merkille. Mitä mieltä oot? Onhan se nyt kauhia, onhan se nyt todella kauhia. Kyllä mä niinku itkin. Kuuntelin. Mitä mieltä sä oot, että kansanedustaja nainen niin on tollasessa kastetilaisuudessa, missä on sitten 2 No onhan se ihan järkeä. Mietin nyt, jos vaikka Prismaan kävelisit ja siellä olisi karkkihyllyllä joku rikollisjärjestön jäsen, jos olisit samassa Prismassa vaikka, niin mun mielestä tuo on ihan vastaava asia. Okay. Mä voisin rinnastaa tuo siihen, että eihän se nyt, että jos niinku sama tilaisuus on, niin eihän se nyt tarkoita sitä, että niinku, voihan se olla vaikka, että ei ole tuntenut tai, no okei, se ehkä oli tuntenut siinä tapauksessa, mutta mitä tuo sitten? Niin se on vielä, se, että sä tunnet jonkun, niin se toistaiseksi ei ole vielä kielletty tässä maassa. Niinpä. Niin. Justiin tämä, että mitä sitten? Niin. Että mitä sitten, jos kansanedustaja on kastetilaisuudessa ja siellä on 2... Tänään lapselle piti antaa nimi, niin mitä tuu väliin? Niin, että ketä siellä on? Jos siellä tapahtuu se, mitä kuuluukin tapahtua, eikä ne esimerkiksi tehnyt huumausainekauppaa tai ampuneet ketään, niin se meni hyvin silloin. Niin, niinpä. Yksinkertaisesti. Mä oon kyllä tosta Pentti sai nimeä ja kaikki oli onnellisia. Niin. Just näin, mitä oliko se tyttävä poika? En muuten muista, kun mä luin sen kyllä tosi tarkkaan tietystikin, koska mietin, että mihin tämä maailma menee, että, että jos mä menen esimerkiksi johonkin nyrkkeilyotteluun ja mun vieressä istuu joku, jolla saattaisi olla jokut liivit päällä, niin onko se sitten silleen, että se on ihan kauhean paikka, minä olen hänen seurassaan ollut. Kyllä. Että on toi silleen vähän sekin, että eihän niillä ole mitään tunnuksellisia liivejä tai mitään vaatteita siellä. Niin siellä tilaisuudessa. Niin. Eikö se ole jännä homma, että ihmisen niin tuo, että vaatetus, mitä sulla on, niin se yhtäkkiä tekee susta motherfucking badass. Niin, ja maailma kaatuu. Maailma kumartaa, kun veät tietynlaisen hupparin niskaan. Mutta se mua tässä niinku olisi ollutkin seuraava, mistä halusin sun kanssa keskustella, on tämä, että kun mä näin sen kuvan, missä he oli, missä oli mä en ole varma, oliko siinä se toinen, mutta toinen ainakin niistä henkilöistä, ketkä kuulu siihen moottoripyöräkerhoon, niin oli siinä kuvassa. Niin kun heillä ei ole liivit päällä, niin mistä kuka tietää, että ne on niitä kerhollisia? Siellä on ollut joku tietäjä. Eli onko tämäkin ollut sille, että sitä tilaisuudesta on joku ilmoittanut jonnekin
Seiska-lehteen että tai Ilta-Sanomiin, Iltalehteen, mihinkä nyt onkaan, että ilmoittanut, että täällä on tämmöinen tilaisuus, että hei, täällä on toi kansanedustaja näitten kanssa, ja täällä on 2 ihmistä, jotka kuuluu tämmöiseen moottoripyöräkään. Suomi on kateellisten maa, niin hyvin todennäköisesti joku on näin tehnyt sen. Eli nyt kannattaisi oikeasti käydä ne vieraat läpi, että kuka siellä on oikeasti niin juntti. Niinpä. Tuntuu vaan käsittämättömältä. Ja justiin se, että heillähän ainakin toisella oli ollut joku vankeusrangaistuskin ja hän on sen kärsinyt. Niin. Mitä sitten? Niin, velkansa sovittanut yhteiskunnalle ja kärsinyt. Niin. Mä ymmärtäisin tuonkin jutun nostamisen, että jos ei olisi kärsinyt sitä vankeusta, se olisi vaikka luimuillut jossakin, niin. eikä suorittanut velkansa yhteiskunnalle, niin. Kun hän on kuitenkin tuomion saanut ja hän on sen kärsinyt. Mutta täällä Suomessa on se tuommoinen takapajuinen ajattelutapa, että just se, että kun saat tuomion, kärsit sen tuomion, niin sen jälkeen se edelleen jatkuu se tuomio ihmisten mielessä. Niin. Että sitten niinku, menkää yli ja niinku, tiedätkö, hommatkaa oma elämä ja niin poispäin. On toi silleen, että oikeasti, että jos sä tuomion saat ja sitten sä istut sen tuomios ja sitten kun siitä on vaikka esimerkiksi, no ihan sama kuinka kauan siitä on, niin silti sut leimataan edelleen. Että kyllähän säkin varmaan oot lopun ikää oot entinen linnakko. Aina varmasti joo. Et miksi aina pitää ottaa se negatiivinen juttu sieltä? Miksei esimerkiksi susta sanota, että hei, se Timppa, se entinen Oulun kaupungin työntekijä. Niin. Ja olin tulla kerran valituksi vuoden työntekijäksi vielä. No niin, olin tulla. Niin. Joo, mutta siis silti, että miksei niin sanota? Niin. Ihmiset on vaikea sanoa hyvää toisistaan. Tai ei nyt voi sanoa, että kaikkien ihmisten on vaikea sanoa hyvää. Niin. Mutta niin kuin suuren osan ihmisistä on vaikea sanoa hyvää. Niin kuin sekin, että kun mä oon lähtenyt pois tuosta kaikesta entisyydestä, mitä on ollut, niin olisi niin kuin sellainen kiva, että joku ajattelee sitä, hei, siis mä tiedän, että moni ajattelee sillä, että on tosi hyvä homma ja se, että on niin kuin, mä itse asiassa törmäsin yhteen lehtijuttuun, mitä mä en tiennyt, että musta oli edes kirjoitettu, niin oli tosi kaunis semmoinen nainen kirjoittanut, että tää oli niin kuin merkittävä tämä mun niin kuin rikollisuuden päättäminen ja kaikki nämä asiat, että mä pystyn olemaan esimerkkinä muille. Just tämä. Joo, tää on just semmoinen, että mikä on kans sitten, minkä on huomannut, että sun kohdalla ja sitten erään toisen, joka on tässä ollut vieraanakin, niin ollut, joka on entinen rikollinen, niin just se, että kun te kerrotte näistä asioista, niin jotkut ihmiset ajattelee, että te leuhkitte, te leveilette niillä. Että kysehän ei ole ollenkaan siitä, vaan siitä, että kuinka urpo mä oon ollut, että mä oon tällaisia tehnyt, että älkää te tehkö näitä. Kärjistettynä just näin, niin. että esimerkkinä siitä. Niin. Ja sitten mun mielestä, kun se avoimesti kertoo ja kertoo niinku siitä jutusta, mitä se elämä on vaikka ollut ja kaikki käännekohdat sun muut, niin mun mielestä se on vaan niin kuin hyvä, että niitä tuo julki. Niin, ja sitten se, että vaikka kun sä kerrot sitä sun jotain juttua, mitä on tapahtunut, ja sit sä naurahdat, niin sehän ei ole sitä, että se on hauskaa, vaan justiin nimenomaan se on sitä sarkasmia sille keissille. Joo. Et jokut vaan, mä en tiedä, ajatteleeko ne oikeasti näin, vai onko se vaan sitä, että joo, nyt se naurahti, niin pakko se, että se laskee niin kuin leikki, että tämä on niin kuin vitsi, että nyt tohon pääsee kirjoittaa. Niin, mutta sehän pitäisi suunnilleen totisena olla ja käät ristissä ja vähän itkiäkin. Niin ja just silleen vaikka, että nyt Sami, että esitä tarkkaan sitten ne kysymykset, että minä vastaan sitten niin vain näin ja näin. Että vaikka mekin, niin kuin, no meistä on tullut hyviä ystäviä, että me ollaan muutenkin tekemisissä niin kuin näiden kautta, niin sehän tässä onkin niin kuin idea tänäänkin, että me tässä teille jutellaan niitä näitä. Niin on se kun se on vaan silleen käsittämätöntä, itse en sitä pysty ymmärtämään, että miksi ihmisen täytyy olla aina niin negatiiviset. Eikö täällä olisi paljon hienompaa meillä kaikilla, jos aina jostain ihmistä sanottaisiin niitä hyviä asioita? Joo.
Tai sitten jos ei halua sanoa kenestäkään hyvää asiaa, niin on sitten hiljaa. Niin, tai jos jostakin ei vaan ole sitten hyviä sanottavia. Niin on sitten vaan hiljaa. Että se tuntuu, no kyllähän mekin tietysti vähän sitä yhtä kansanedustajaa, tai tuossa noita kansanedustajia vähän kritisoitiin, mutta eihän me haukuttu mitään, sen vaan kummasteltiin esimerkiksi justiin tämä asekeissi, että miten tämä voi olla, että miksi niinku tekee tämmöisiä. Että ei me haukuttu häntä tyhmäksi tai miksikään semmoiseksikaan, että vielä. Että hän on tehnyt omat päätöksensä ja hän joutuu niistä vastaamaan ja hän elää niiden kanssa. Mutta vielä haluan palata tuohon ristiäiskeissiin sen verran, että onko se sitten niin, että vastaisuudessa, että jos esimerkiksi sutkin kutsutaan johonkin juhliin, niin sun täytyy pyytää kutsujalta niin vieraslista, että sä saat tehdä taustaselvitykset. Tai sitten mä naamioidun. Niin, että mä en ollut siellä. Kaasunaamari ja kaikki. Kiitos tästä rupatteluhetkestä. Kiitos. Ja oikein hyvää juhannusta kaikille. Tämä saattaa kyllä tulla juhannuksen jälkeen. Toivottavasti ette ole hukkuneet. Pitäkää itsestänne huolta ja toisistanne. Ja oikein hyvää kesän jatkoa. Pysykää pinnalla. Yes. Moro.